5.10.1998. Kirjoitan sotatilan aikana muistiinpanoja asioista, mitä omalla kohdallani on tapahtunut. 7. päivä tammikuuta 1942 kutsunta, jossa minut määrättiin astumaan palvelukseen 19. tammikuuta 1942 koulutuskeskus 17 Haminaa. 19. päivä tammikuuta alkoi alokas koulutuspatteri RUK kasarmilla. Maaliskuussa valanteko reserviupseerien pihalla. 3. samana päivänä nimitettiin sotamieheksi. Pataljonan komentaja luutantti Länsimies, komppanian päällikkö luutantti Huikka, joukkueen johtaja Vänrikki Suomi. 3.5.42 maanviljelysloma kestää 58 vuorokautta. Maanviljelyslomani loppui jälleen ja paluu koulutuskeskus 17 komppaniaan. Tästä ne oli hyvin kateellisia upseerit, sekä toiset sotamiehet, että pääsevät nyt niin pitkäksi aikaa siviiliin. Ja kun ne vähän miettii sitten hyppöitti siinä edellisen päivän siellä. Pataljoonan komentajilla nyt majuri Maunula sitten 26.7. siirto kenttäarmeijaan, lähemmin sanoen Karhumäen henkilötäydennyskeskukseen. Se kesti kuukauden päivät siellä Karhumäen kaupungissa. 15.9.42 siirto 4. divisioonaan I ja IR 25 ja toinen pataljoona. 8. komppaniaan ja toinen joukkue ja 3. kivääri, konekivääri. Divisioonan komentaja eversti maniheristi ritari Antti Autti. Rykmentin komentaja eversti Pallari. Pataljoonan komentaja majuri Iivonen, komppanian päällikkö kapteeni Almi, joukkueen johtaja luutnantti Sirvo, kivääri johtajana kersantti Heininen. Ensin oli meillä syöksypioneeri koulutus, kestää 5 vuorokautta, johtajan luutnantti Nurmi, Iitin miehiä. Ja 15.9.42 alkoi vartijapalvelus etulinjassa, tukikohta Marokossa, Suurlahden lohkolla. 14.1.43 ensimmäinen prosenttiloma ja ensimmäinen rintamalta saatu loma. Seuraavat kuukaudet kuluvat rauhallisesti Marokon tukikohdassa. 18.4. jälleen toinen loma, pituudeltaan 12 vuorokautta. Loman aikana käytiin vierissä sukulaisia tapaamassa ja kotipuolessa vietettiin lomaa. Loman aikana sattui 3 pääsiäispyhää. Tähän loman aikaa juuri. 18.5.43 joukkoon muutto sormitukikohtaa Teesveren rannalla. Täällä saatiin suuria haukia rannasta kiväärillä ampuen ja lisäksi kasapanoksilla. Tukikohdan päällikkönä oli ylikersantti Kojonen, naapurin miehiä. 5.5.43 muutto PSTn Korsuun komppanian töpinään. 28.5.43 pataljona pääsi huilemaan Petkelämmen rannalle 11 kuukautta. Oltuaan
etulinjassa. Meille tuli muutto suoraan Korvaniemen Seeselven rannalle rantavarmistukseen. Samassa talossa asuvat muun muassa luutnantti Sirvo, ylikersantti Pekkala ja kersantti Vevari. Täällä oli hauskat olot, päivät vapaata, yöllä tunti korkeintaan vartiota. Täällä otettiin auringon kylpyjä oikein runsaasti, vaan ei ihan pintaan tahtonut tulla oikein ruskeaksi. Täällä metsästettiin myös rottia. Konepistoolilla. Kerrankin yksi Vuolenkosken mies yritti ampua konepistoolilla rottaa. Luoti osunutkaan maaliin, vaan vieressä olevaan vaistinpannuun. 8.8. eli 3 vanhempani Hopea Häät lähetin heille sähkösanoman. 17.7.43 kaatui kuumaa korviketta täynnä oleva pakki jalkaterän päälle. Ja kun ei ollut saapasta jalassa, niin seurasi lievä palohaava. Sitten parin päivän päästä lähtö prosenttilomalle Malun aseman kautta. 27.7. kotolta oli lähdettävä Vierymäen sotasairaalaan palohaavan takia. Majoitun osasto 3:lle ylilääkärinä oli majuri Pelkonen ja osastolääkärinä kapteeni Markkanen. 15.8.43 8 vuorokauden toipumisloma, siis Vierymäen urheiluopistolta komennettiin. 25.8.43 matka sotasairaalasta Kontiolahden järjestelykeskukseen. Olin täällä viikon ajan sairaalassa vatsakipujen vuoksi. 3.9.43 siirto entiseen yksikköön Maaselän lohkolle. 17.9.43 patoleena muutti jälleen etulinjaan Maaselän lohkolle. 17.10.43 muutto tukikohta Leijonaan. Tämä oli tosiaankin nimensä kaltainen. Puut ja muu kasvillisuus oli aivan kokonaisuudessaan soran runtelema. Linjojen väliä ei ollut kuin noin 200 metriä. Ryssä hiippaili useina öinä välimaastossa. Kerrankin oli ryssä 30 metrin päässä meidän vartiopaikalta. Eikä me vartiomiehet tienneet mitään yön pimeydessä. Ja navakan tuulen vuoksi. Vasta seuraavana päivänä asia ilmeni. Vartio oli kovasti raskasta mustien öiden vuoksi. Ja sen takia, että konekiväriryhmä asetti pimeän aikana kaksoisvartion pesäkkeelle. Vartion vuorot veti hyvin tiuhaa tahtiin, etenkin yöllä. Täällä viereisessä montussa oli vartiopaikalla kersantti Tuomela, josta sitten tuli manliheristi ritari. 19.11.43 muutto J.R. Viitasen lohkolle, tukikohta Metsoon. Täältä oli 1,5 kilometriä Maaselän asemalle. Täällä ryssän partio yritti räjäyttää erästä meikäläisten komentopaikkaa, vaan ei nalli syttynytkään räjähdyksestä. 10.11.43 alkoi prosenttiloma. 14.11.43
kolme kivysina siirtyy huilimaan samalle ja samalla eversti Autille annettiin kenraalin arvo. Joulun pyhät majailimme etulinjan välittömässä läheisyydessä. Palvelus käsitti ainoastaan muutamia marssiharjoituksia, jotka olivat aika pitkiä. 20.1.44 lähdimme kohti Suomea ratsumestari Väisäsen johdolla. Määräpaikka oli Impilahden pitäjä Lemetin kylässä, jonne majoitumme telttoihin. Lemettihän tunnettiin talvisodan aikaa suurista taisteluista. Täällä aloitimme kuumeisella kiireellä valmistaa pahvitelttoja ja pataljonan majoittamista varten. Viikossa saimme oman teltat kuntoon. Näissä teltoissa asuimme talven kylmimmät ajat. Nämä teltat kyllä vuorattiin havuilla ja lumella, jotka antoi paljon teltan lämpöisemmäksi. 15.1.44 liittiläispataljona aloitti linnoitustyöt Lemetissä. Palvelus alkoi olla vanhan ajan tapaan. Tuli varuskunnan päällikön päiväkäskyt, joiden rikkomista luvattiin vähintään linnaa. Varuskunnan päällikkönä oli majuri Iivonen ja adjutanttina luutnantti Tilli. Helmikuu kului linnoitustöissä. Työpäivä pidennettiin aina sitä mukaan, kun päivä piteni. Olen helmikuun lopussa 8 tuntia ja matka työmaalle ja takaisin vielä 8-tuntisen päivän lisäksi. Majoitus oli pahviteltossa, joukkueet aina yhdessä teltassa. Teltta oli rakennettu seuraavasti. Ensin tehtiin karmit sahatusta laudasta ja seiniin kattoon lyötiin kovalevyt. Sitten seiniin tehtiin riuutus, johon kiinnitettiin kuusen havut, ettei havujen päälle tullut lumikerros olisi koskettanut pahviseinää. Pahvikaton päälle naulattiin pärekatto, ettei sadevesi ja lumi pääsisi koskettamaan pahvitelttaa. 12.3.44 minut määrättiin piikin järjestyspartion yhdeksi viikoksi, jonka kuului pitää järjestystä Pitkärannan alueella. Partion johtajana oli kersantti Mikkola. 19.9.44 määrättiin halkokomennukseen meidän joukkue Käsnäselän puolelle, rajan toiselle puolelle, niin. Komennuksena oli 8. komppanian toinen joukkue kokonaisuudestaan. Keittäjänä oli Eino Jussila, joka kaatui Summan lohkolla kesäkuussa 1944. Komennus loppui 25.3. Sitten 28.3. alkoi rosenttiloma kestäen 18 vuotta. 14.4. alkoi suljettua kansankielellä sanottuna X-eraus. 17.4.44 minut määrätiin sissiryhmään. Sissiryhmän johtaja oli majuri Rantanen, entinen pioneeriupseeri Korjalta. Ryhmän tehtävä oli raivata innoitustyömaalla kaikki linjat sekä merkitä kaikki esteet, pesäkkeet, taistelu- ja yhdyshaudat majuri Urson ja Rantasen suunnitelmien mukaan. Tänä aikana saatiin sissin muonat johtuen työn raskaudesta ja työpäivän pituudesta. 10.6.
44 pataljoona sai käskyn lähteä samana päivänä kannakselle. Samana päivänä pataljoona oli jo kello 19 valmiina junassa lähtemään silloin tuntematonta etappia ja paikkaa kohden. Seuraavana päivänä juna saapui kannakselle Valkjärven asemalle, jossa kuljetus junassa loppui. Täältä marssittiin keskiyöllä Hiiranmäen läpipäässyttä vihollista takaisin lyömään. Seuraavana aamuna omin korvin ja silmiin sai nähdä vihollisen suurhyökkäyksen alkaneen Karjalan kannaksella kello 4 aikoihin. Tykistön keskeytymätön rumputulitus eri puolilla kannasta ja vähän myöhemmin vihollisen maataistelukoneet hyökkäsivät aluettamme vastaan useampana aaltona. Tappiot yhtä haavoittuneita kahdelta pettivät hermot ilmahyökkäyksen aikana, jotka oli lähetettävä taaksepäin. Täältä matkamme jatkui marssien ilmahälytysvaaran ollessa aina tarjolla. Muonaan Perkijärven kautta Kaukijärvelle, josta minulla ei ole tarkkoja tietoja muistissa. Myöhemmässä vaiheessa tapahtuneen haavoittumisen johdosta. Taistelussa ei pataljoona juuri ollut näinä aikoina. Perkijärvelle suoritettiin rasittava partiointi kapteeni Eissilän johdolla. Tällä matkalla ei mitään taistelukosketusta tullut. Vihollinen perääntyessä ja omat voimansa aliarvioiden. Kaukijärveltä marssimme takaisin Perkijärvelle ja edelleen Summan lohkolle, johon jäimme puolustukseen. Tämä lohko muodostuu kohtalokkaaksi paikaksi piikkirykmentille vihollisen suuren ylivoiman vuoksi. Tällä lohkolla pidettiin asemat vain vuorokauden, jonka jälkeen vetäynyttiin tykistön keskityksen aikana kaivantoa pitkin, myöhemmin sivuteitä käyttäen. Tässä vaiheessa Eino Jussila haavoittui ja sotasairaalassa kuoli haavoihinsa. Vetäytymistä johti sillä kohtaa luutnantti Halme, ORH:n päällikkö. Säiniö oli seuraava paikkakunta, johon tarkoitus järjestää puolustus, mutta tämä ei ollut toteutettavissa, kun joukko-osastot olivat aivan hajallaan, kaikki 5-15 miehen ryhmissä. Lisäksi oli suuri osa miehiä motissa. Eräskin alikersantti Peltonen kertoo seuraavaa. Eräällä paikkakunnalla oli meikäläiset melkein motissa, jossa oli ainoastaan yksi aukko, josta hänkin tietämättä meni sisään. Sitten välittömästi tämän jälkeen vihollinen suuren ylivoiman johdosta yhdisti motin renkaaksi. Tästä motista meikäläiset sitten myöhemmin suurimmaksi osaksi yön pimeyden turvin pääsivät murtautumaan pois, joskin raskain tappioon. Täältä matkalta jatkui Talin kautta Ihantalan paikkeille, jossa levättiin yksi päivä ja syötiin hyvin maistuvaa hernekeittoa, joka kolmen ravinnottoman päivän jälkeen maistui erinomaisesti. Vihollisen maataistelukoneen häiritessä useasti meitin lepoa ja ruokailua. Samana päivänä marssittiin Kari Salmelle ottamaan vastaan etulilja.
tämä paikka muodostui kohtalokkaaksi minulle ja monelle muulle sotilaalle. Tämä paikka oli nimensä kaltainen, joten suuret tappiot olivat ilmiömäiset molemmin puolin. Kaivautumisvälineitä kyllä oli käytettävissä, vaan montun kaivaminen oli suuren vaivan takana. Sekin mäki, missä minä haavoitun, vaihtoi omistajaa 7 kertaa, tai oikeastaan 14 kertaa, kun meikäläiset valkasivat 7 kertaa takaisin. Sitten juhannusaatto oli se päivä, jolloin minun vuoroni oli haavoittua. Kello 8-9 välillä keskiraskaan KRH:n granaatista. Sirpaleita sattui 4 päähän, 1 kaulaan, 2 rintaan, 5 käsivarsiin, joista 3 olkavarteen, 2 molempien käsien sormiin. Kun olin ampumassa sillä hetkellä jalkaväen kiväärille haavoittumishetkellä, joten sattui yläruumiinsa ja sormiin, jotka olivat silloin kiväritukin puristettuna. Haavoittumisen jälkeen jatkui keskitys, joten lääkintämiehet eivät päässeet sitomaan. Lääkintämiehet hakivat muun muassa Eino Tuominen Mankalasta. Sitomisessa avusti naapurin mies Leo Finskas. Hän oli Kuurannen komppanian päällikön lähetti. Sattui just niin siihen hetkellä paikalle. Hän myös joudutti paarinkanteen lähtemistä ISP:lle. Matkaa oli noin 5 kilometriä, josta 2 kilometriä kannettiin paareilla. Nyt nämä muistitiedot, mitä olen sodan aikana kirjoittanut, loppuivat tähän. Sitten jatkan muistelemista. Näiden sodan aikaisen muistinpanojen lisäksi tuon oman muistini lisäksi, mitä on liki 60 vuotta säilynyt, kun oikein tarkkaan muistelen sen aikaisia asioita. 19.1.42 ensimmäisenä sotapäivänä Haminaan mennessäni poikkasin Kausalassa suurruskunnan esikuntaa. Ja siellä aluepäällikkö Siivo Hohti ilmoitti, etten ollut viikko sitten suorittuna harjoituksissa ja asia tulee kenttäoikeuteen. Tämän jälkeen koko sodan ajan minua ei ole kukaan esimies uhannut kenttäoikeudella, josta saan olla oikein ylpeä. Syyte raukesi, kun ilmoitin, että aluepäälliköllä, että olen matkana asevelvolliseksi Haminaan. Seuraavaksi kerron, kun Maaselän kannaksella 42 divisioonan komentaja ei selvinnyt omasta miinakentästä, mutta minä selvisin ehjin nahoin melkein samalta seudulta. Omista miinakentistä ei yleensä tavalliselle rivimiehelle ilmoitettu yleisen turvallisuuden takia. Sitten kun huomasin, että olin astunut 2 virtuslangan yli oli vain kylmästi tehtävä ratkaisu. 1 jalan varassa täyskäännös. Ja se onnistui. Muuten en olisi tätä kirjoittamassa. Seuraava divisioonan komentaja kesällä 43 eräällä Kukkulalla katseli kiikarilla omia asemiamme ja näki, kuinka meidän ryhmä pelasi korttia Korsun pihalla. Heti hän tuli muiden upseerien kanssa korttijengin tykö ja huusi kaukaa, että ilmoitus,
Kuka on voitolla? Ei esimiehet asiasta ole koskaan kieltäneetkään. Niin me sitten pelastuttiin Karhumäen putkareisulta. Lähtiessään Korttiengin luonta kenraali vielä erehtyi sanomaan, että jatkakaa. Ja me pojat rahapeliä jatkettiin. Lähimmät esimiehet olivat sopivia. Noin 60% esimiehistä oli siviilissä ainakin tunnettuja nimeltään. Kantapeikot tosin käyttivät ääntä vähän kovemmin. Kaikille upseereille oli määrä tehdä kunniaa, kun tulivat tiellä vastaan. Upseerien arvovalta ei ollut korkealla, kun he majoittuivat samoissa teltoissa ja korsuissa sotamiesten kanssa rintamaolosuhteissa. Ei tosiaankaan ollut heille muuta mahdollisuutta majoittua. Samoin miehistön joukkohenki oli yllättävän sopuisa, vaikka meidän joukkueessa oli joukkueessa olleita Helsingin kunteja. Heidän linnareisun syytä ei meille rivimiehille ilmoitettu. Linnasta tulleet miehet olivat tosi hoikkia poikia. Siellä linnassa ei paljon ruokaa saanut, eikä paketteja kotolta saanut vastaanottaa. Mikäli linnassa olisi ollut rokosat oltavat, niin etulinjan miehet olisivat sinne jotenkin itsensä ehkä järjestäneetkin osittain. Kymmenes 10.6.44. Kerron junalla sitten Kannakselle, josta sotatoimet olivat tosi sotaa, joka ei minun muistilokeroista koskaan tule häviämään. Ensimmäiset 2 viikkoa meni, että yhden kerran saatiin telta pystyyn. Sitten 2 tunnin päästä tuli lähetti hihkaisemaan, että nyt äkkiä teltat kasaan ja liikkeelle. Säiliön tienoilla meidän ryhmä aikoi majoittua erääseen asuinrakennukseen. Mutta kun joku keksi raparperi pensaan ja siitä keitettiin soppaa oli ja syöty, päätettiin lähteä liikkeelle, muuten olisi jääty mottiin vihollisen vangiksi. Viime talvena eräs rukista valmistunut nuori Vänriki kysyi minulta, että eihän kesällä 44 yöllä taisteltu. Vastasin, ei siellä katsottu vuorokauden aikoja, jolloin ei ollut taistelua, niin sitten marssittiin uusille taistelupaikoille. Marssin aikana hevosmies jakoi näkkileipää noin vaan vauhdissa. Komppanian päällikkö ajoi vierellä polkupyörällä ja hihkui, että kiire on, ei nyt voida talkoja pitämään. Miehiä jäi porukasta sanoivat vaan, ettei enää jaksa kävellä ja rakkoja on jaloissa. Joissakin tapauksissa auttoi, kun kaveri potkaisi takapuoleen ja sanoi, että sinä jäät vangiksi. Että alahan kävelle. Tosin hyvään paikkaan asemiin, jota naapuri yritti vain jalkaväellä valloittaa. Se oli meidän etua, ettei ollut heillä järeämpää aseita. Meidän konekiväärillä tuhottiin niin paljon venäläisiä, ettei joka konekiväri olisi yhtä paljon
tuhannet naapurilta olisivat miehet loppuneet. Ja uusia divisioona olisi tarvinnut Venäjältä siirtää kannakselle. Muistan koko ikäni sotasairaalassa olon Kuopion maalaiskunnan kunnalliskoti 6 kuukautta oloaikaa. Osa 3 ensimmäistä kuukautta meni, ettei huoneesta pystynyt itse mihinkään liikkumaan. Verta, kun imettiin useamman kerran selän kautta pois keuhkosta, niin potilas vain sängyi reunalle istumaan ja osastonhoitaja piti etupuolelta kiinni. Lupsakka savolainen lääkäri käski minua, että nojaa päällä hoitajan rintaa vasten sillä aikaa, kun hän operoitti selän puolella ja koittaa tyhjentää keuhkosta verta. Aika mukava komento tällainen. Loppu yhteenvetona näistä kuluneista vuosista olen kiitollinen korkeamman johdatuksesta, että minua on suojeltu monilta hyvinkin uhkaavilta elämän kohtaloilta. Ja Suomen kansa saa elää tänä päivänä.